se tilanne on jossain mielessä vaikeampi, koska esimerkiksi Afrikassa tai Latinalaisessa Amerikassa jengi tietää sen, että ne on miehitettyjä ja että siellä on niin kuin valloittajakulttuuri. Ja sen takia niin kuin tietää myös sen, että tarvittaisiin jonkinlainen itsenäisyystaistelu tai itsenäistyminen, mutta me ei olla kauhean hyvin tietoisia siitä ja sen takia se on meille jopa jossain määrin niin kuin vaikeampi. Me ollaan samaistuttu todella syvällisesti siihen miehittäjään. Yksi Kalevalassa oleva hieno juttu on tämä puhe ja käsitys synnyistä, tai siellä puhutaan syntytiedosta, että Väinämöinen laulaa näitä syntyjä syviä, kun se esimerkiksi Joukahaisen kanssa on tämä kilpalaulanta, niin Joukahainen luettelee just tämmöisiä niin kuin tietolistoja, että koska hauki kutee ja koska ahven kutee ja mikä joki on suurempi ja mikä on pidempi. Ja siis tämmöisiä tietyssä mielessä niin kuin just länsimaisen tiedon listoja ja sitten Väinämöinen suuttuu ja sanoo jotain, että naisen tieto ja lapsen muisti, että laula syntyjä syviä, mutta ei se Joukahainen osaa. Ja sitten Väinämöinen tunnetulla tavalla laulaa sen Joukahaisen suohon. Mutta mä oon niinku ajatellut sitä syntytietoa, että mitä ne synnyt on. Se on oma tiedonlajinsa. Se on semmoinen tiedonlaji, joka koko yhteen jonkun merkityksellisen elämäntavan. Että kun sanotaan, että Väinämöinen osaa näitä syntyjä tai laulaa näitä syntyjä syviä, niin se tarkoittaa sitä, että se tietää, miten siinä elämäntavassa pitää elää just niin, että se elämä on tarkoituksellista, se on merkityksellistä, se tuntuu tai koetaan merkityksellä sillä lailla, että sillä on joku tarkoitus ja että se pysyy kasassa niin, että se ei tuhoa sitä ympäristöönsä ja se voi jatkua useiden sukupolvien yli. Siis semmoinen tieto, joka ei ole yksilön tietoa, joka on yhteisöllistä tietoa ja sitten se on ylisukupolvista, että se niin kuin siirtyy sukupolvelta toiselle, eikä sitä voi periaatteessakaan yksi ihminen hallita. Niin tätä mun mielestä kutsutaan Kalevalassa nimellä syntytieto. Ja se on just se tiedonlaji esimerkiksi, mikä meillä niin kuin länsimaista puuttuu. Se, minkä pohjalta Pohjois-Amerikan intiaanit on tehnyt nyt niin kuin isoja päätöksiä, on ollut se, että miten kukin päätös vaikuttaa 7 seuraavan sukupolven ajan. Me ei ihan oikeasti tiedetä, että kuinka monta ihmistä täällä voi tällä elintasolla elää tällä maapallolla. Me tiedetään se ehkä sillä lailla, että me voidaan laskea joku laskelma, mutta se ei vaikuta meidän elämään. Me ei muuteta käyttäytymistämme sen perusteella, mutta syntytieto Väinämöisen mielessä, Väinämöisen osaamassa mielessä on just sitä tietoa, joka nimenomaan muuttaa elämää. Kun sen osaa, sen taitaa, niin se silloin elää sen syntytiedon mukaisesti. Mikä tarkoittaa sitten jotain semmoisia juttuja just, että jotkut asiat on pyhiä, joitain asioita ei tehdä, jotkut asiat tehdään aina juuri jollakin tavalla, mikä sitten muodostaa sen kulttuurin kokonaisuuden, joka pystyy pysyä sen ympäristössä kanssa tasapainossa, eikä ylikalasta tai ylimetsästä tai liikakansoitu tai tee tämmöisiä asioita. Me ei ihan oikeasti tunneta näitä kokonaisuuksia. Ja jos tunnetaankin, niin tunnetaan ne nimenomaan semmoisella ohuella tiedollisella tasolla, ei semmoisella tasolla, joka vaikuttaisi meidän käyttäytymiseen ja elämän kokonaisuuteen. Kestävä elintapa on vuorovaikutuksessa luonnon kanssa. Meidän on tunnettava luonnon kantokyky ja sovitettava toimintamme sen mukaiseksi. Vuorovaikutus on tärkeää myös ihmisten välillä, jotta voimme muodostaa toimivia yhteisöjä. Tällainen yhteiskunta on ekologisesti ja sosiaalisesti kestävällä pohjalla. Suhteemme luontoon on kuitenkin vääristynyt, sillä välillemme on tullut pitkä tuotantoketju. Kulutamme ruokaa ja tavaroita, mutta emme näe toimintamme vaikutusta luontoon. Myös suhteemme yhteisöön on hävinnyt. Jatkuva kiire ja kilpailu ajavat meidät erilleen. Tavoittelemme omaa menestystä ja unohdamme olevamme riippuvaisia yhteisöstä. Yhteisön tilalle on tullut viihteen ja mainosten kyllästämä joukkoviestintä. Se antaa elämälle sisältöä ja pitää meidät otteessaan. Näin meistä on tullut oman kestämättömän kulttuurimme vankeja. Olisiko meidän mahdollista löytää uudelleen yhteys luontoon ja toisiin ihmisiin?
Ja mitä tähän tarvitaan, niin kuin, että tämmöinen muutos voi tapahtua, niin se on se hankala juttu. Ja se on se, mikä me on just hukattu, koska se syntytieto on just sellaista, että se on ylisukupolvista ja yliyksilöllistä. Niin sitä ei periaatteessakaan voi tehdä yksin. Se on periaatteessakin mahdotonta niin kuin ikään kuin itse ja omassa päässään mietiskellen päättää ja muuttaa, vaan se pitää muuttaa porukalla ja vieläpä semmoisella porukalla, jossa on sekä mummot että lapset mukana. Se on ainut mahdollisuus, ainut niin kuin semmoinen eli täytyy löytää jotain semmoisia elintapoja, jossa tämmöinen toteutuu. Ja siellä se syntytieto voi kasvaa ja elää. Ne voi olla sukuja tai ne voi olla jotain, niin kuin sanotaan amerikaksi nykyään, intentionaalisia yhteisöjä. Jotain tämmöisiä niin kuin porukoita, jotka kokoontuu yhteen jonkun vaikka ekologisen tai jonkun uskonnollisen tai muun niin kuin aatteen sävyttämänä. Kulttuurimme on vuosituhansien aikana kerrostunutta perimää. Jokainen sukupolvi siirtää jälkeläisilleen tietoa ja osaamista. Aikojen kuluessa tämä informaatio lisääntyy ja kehittyy. Tätä kutsutaan kulttuurievoluutioksi. Nämä vanhat järjestelmät ja ideologiat, niin ne ei enää toimi. Että yksikään näistä aikaisemmista isoista ideologioista, mitä täällä nyt on ollut, jota on sitten eri lailla toteutettu, niin niissä ei ole missään kirjoitettuna sisään sitä, että meillä on mahdollisesti rajatut resurssit tällä planeetalla, tai että nämä vesistöt saattaa myrkyttyä, tai niin kuin mitään tällaista. Me ollaan mun mielestä niin kuin semmoisessa historiallisessa olomuodon muutoksessa, niin kuin vesi muuttuu jääksi tai jää muuttuu vedeksi. Että semmoiset pitkäaikaiset oletukset tai säädöt, mitä me on ajateltu, että pitää paikkansa, niin ne ei enää pidä paikkaansa, joka rupeaa pikkuhiljaa näkyä. Ja sen takia vanhat toimintatavat ei toimi. Tai ne ei tuota vaikutuksia sillä lailla, kuin mitä niiden oletetaan tuottavan. Toisin kuin muut lajit, me ihmiset voimme tietoisesti vaikuttaa siihen, mihin suuntaan kulttuurimme kehittyy. Voimme tutkia, mitkä kulttuurimme osat ovat hyödyllisiä ja siirtää ne jälkipolville. Sama pätee toisinpäin. Kun olemme selvittäneet, mitkä asiat ovat haitallisia ja huonoja, voimme päättää luopua niistä ja olla käyttäytymättä niiden mukaisesti. Koululaitos on tärkeässä osassa, kun kasvamme osaksi kulttuuria. Kaikki meidän se ympäristö, koulutus ihan tuolta lastentarhasta lähtien, että mitenkä meidät sitten niin opetetaan suhtautumaan toisiin ihmisiin, että rohkaistaanko siinä sitä sitten meidän reiluutta, tasa-arvoisuutta, oikeudenmukaisuutta vai rohkaistaanko siinä epäsuorasti, ehkä huomaamattakin sitten sitä meidän ahneutta, oman edun tavoittelua. Meidän porukka pitää yhtä, nuo toiset tuolla selviytykööt, miten selviytyy. Jotta ihminen oppii semmoisen länsimaisen maailmankatsomuksen, niin se ei ole mitenkään helppoa. Täytyy käydä vähintään 12 vuotta koulussa, monta tuntia päivässä, että se saadaan niin kuin nuijittua. Ei se tule itsestään. Se ei ole mikään semmoinen niin kuin ihmisen luonnollinen tai itsestäänselvä tapa osallistua maailmaan, vaan se on semmoinen, mikä tehdään hyvin pitkällä koulutuksella. Ja jos ajattelee vielä sitä perinnettä, siis että tätä on nyt 2000 vuotta sukupolvet Euroopassa käynyt koulussa ja aina vaan jokainen uusi sukupolvi käytetään sen saman myllyn läpi, niin kyllähän siitä tulee tietynlainen maailmankatsomus ja semmoinen joku yhteinen jaettu juttu. On selvää, että ihmisiä kannustavat muutkin asiat kuin raha ja kilpaileminen. Kenties ihminen saa itsestään enemmän irti, kun hän toimii toisenlaisten motiivien pohjalta. Ehkä yhteistyö, jakaminen ja luovuus ovatkin ne asiat, jotka parhaiten vievät ihmisiä ja yhteiskuntia kohti menestystä. Jotkut sanoivat, että kilpailu on ihmisen luonteessa, mikä voi pitää paikkansa. Ehkä ihmiset haluaa kilpailla keskenään. Mutta se on ihan naurettavaa ajatella, että ei mukaan voi kilpailla muilla kuin sillä, että kello on rahaa eniten. Ihmiset vois kilpailla sillä, että kuka on terävin filosofi, kuka laulaa kauneita, kuka tanssii kauneita,
kuka maalaa kauniimman taulun. Kuka, en mä tiedä, lahjoittaa toisille eniten. Muut arvot ehdottomasti pitäisi tulla. Ei meillä ole mitään laadullisia arvoja oikeastaan olemassa ollenkaan. On vain se yksimääräinen arvo, raha-arvo, kuinka paljon. Ihmisiä itse asiassa motivoi huomattavan vähän semmoinen järjestelmä, jossa ne pakotetaan toimimaan niin kuin homo economicus -tyyli, eli ne laskelmoi vaan omaa etua. Ihmiset toimii paljon paremmin silloin, jos niillä on yhteinen jaettu moraalinen peruste siinä organisaatiossa, missä ne toimii, ja ne toimii niin kuin tunnustamisen logiikalla pikemminkin. Niillä on moraalinen peruste, minkä kautta asiat välittyy mukaan lukien ne kamppailut organisaatioiden sisällä, mutta silti vedotaan niin kuin siihen yhteiseen pohjaan ja taustaan, mikä motivoi. Ja ihmiset saa tunnustusta myös sen yhteisen pohjan kautta. Ja se motivoi ihmisiä paljon paremmin. Ihmiset toimii yhteistoiminnassa ja yhteisen moraalisen pohjan perusteella paljon paremmin kuin silloin, kun ne kilpailee toisiaan vastaan ja palkintona rahaa. Hyvin hankala kuvitella, että kukaan lähtisi rahan tai maineen vuoksi tutkimusta tekemään, eikä uskon elämässäni semmoisia tavannut. Kyllä se kaikilla on aina se uteliaisuus, halu saada selville asioita ja monella myöskin halu tehdä parempaa maailmaa tavalla tai toisella ihan suorasti, epäsuorasti. Ajatus, että kukaan ei tekisi musiikkia tai ohjelmia tai kirjoja, jos ei olisi tekijänoikeuksia, niin no ensinnäkin se on empiirisesti väärä, koska kirjoja, musiikkia ja muita henkisiä juttuja on tehty satoja vuosia ennen kuin tekijänoikeutta on ollut olemassa. Plus, että nykyäänkin monet ihmiset tekee niitä ja luopuu tekijänoikeuksistaan tai ei ota kantaa siihen tekijänoikeuteen. Plus, että edelleenkin siis tosiasiahan on se, että suurin osa maailman ihmisistä ei ole missään tekemisessä sen paremmin internetin kuin tekijänoikeuksien kanssa missään vaiheessa. Eli suurin osa maailman ihmisistä elää tekijänoikeuden ulkopuolella, eli ei tekijänoikeudet ole mikään inhimilliselle kulttuurille tai musiikille tai kirjallisuudelle tai tämmöisille asioille välttämätön asia. Ihmisluonnossa ei siis ole mitään sellaista, joka pakottaisi meidät nykyiseen elämäntapaamme. Ahneus, itsekkyys ja kilpailu saattavat olla osa omaksumaamme ihmiskuvaa, mutta meissä on myös muita, parempia puolia. Voimme tietoisesti pyrkiä kohti elämäntapaa, joka tuo parhaat ominaisuutemme esiin. I've lived through tough times, very tough. I've seen the worst. I've seen people fall asleep on freight trains and fall off and die, and the people riding the freight trains bury them in a field. I've seen so much misery that I said to myself, this shit's gotta go. It's wrong. The people in the Depression that was sleeping in every empty lot because the banks failed. But I noticed that stores had lots of food, lots of vacuum cleaners, but people just didn't have the money to buy those things. They were not bad people. And I never found bad people. I found people that were different because they came from different environments. So if you were raised in the South, you'd speak with a Southern accent. And you'd say, I'm gonna get me a nigger and I'll go and kick his ass. That isn't you speaking. That's what you picked up from your environment. Facial expressions, mannerisms, prejudice, bigotry, or corruption, depending on where you're raised. So to me, there are no good or bad people. They're people that come from deprived environments. Kuinka paljon terroristeja meillä nyt niin sanotusti olisi? Tai ihmisiä, jotka olisi ihan helvetin vihaisia, jos suurin piirtein perustarpeet olisi kaikilta tyydytetty. Ja se on ihan enemmän kuin mahdollista. Ihmisen on tapana pitää omaa kulttuuriaan itsestäänselvyytenä. Meillä on tämä länsimäinen kulttuuri, missä on nämä loputtomat tarpeet ja materialistiset halut. Niin se on vaan osa sitä kulttuurillista ehdollistumaa. Everything you want to do is part of the culture you're raised in. I never saw an Eskimo ask for a stainless steel igloo. I never saw an American Indian say, I want a twin-engine Beechcraft airplane. They always want a wigwam or a straight arrow. You can't